kahdella ensimmäisellä hakukerralla mulla kävi vähän silleen, että jos kävi joku pieni virhe tai joku, niin se tuntui silleen, että nyt tää oli tässä ja sit silleen jäi siihen kiinni tosi paljon. Mut sitten nyt tällä kerralla koitin ajatella sen koko kokeen läpi silleen etukäteen, kaiken mitä siinä tapahtuu ja mitä sanoo ja mun kohdallita kaikkia muuttujia, mitä siinä on, niin että se soitto-osa voi sit vaan niinku mennä silleen omalla painolla eikä jää siihen niinku mitenkään rullaamaan, vaikka joku juttu ei menisi siihen täydellisesti. Siinä kuitenkin vaan silleen tekee sen, missä pisteessä on sillä hetkellä. Auditioned twice at the school, both times were really exciting to me, and the process was really, really exciting. The first time I felt really good about my playing, and I felt really happy about the whole process. The second time, however, I really, really felt negatively about my playing, and thought that, like, as I think maybe we had shared a conversation that was just like, it's not going to work out this time. Like, I'm not going to make it in this time. I didn't think I made it past the first round, really. And so then once the invitation for the first round came back, I was like, oh, maybe there's some hope for me here at this school. And sure enough, here I am. Sen jälkeen, kun mä olin hakenut tänne jo kerran, niin sit mä löysin, että täällä oli avoimen yliopiston puolella kursseja, niin sit mä kävin niillä ja niiltä mä sain ihan valtavasti tietoa, että ne oli mulla niinku tosi, tosi iso kehityspiste kummatkin kurssit. Ja, sitten kun mä hain tänne tokaa kertaa, niin ehkä se mikä oli muuttunut, niin musta ei enää tuntunut samalla tavalla kuin ekalla kerralla siltä, että mä tuun ja mä esitän nyt teille tämän kappaleen ja nyt mun pitää laulaa hyvin ja näin, vaan jotenkin niin kuin, mulla oli myös semmoinen hirveä into kuulla, että mitä nämä mahtavat soittajat, mitä ne soittaa, miten ne soittaa noi biisit, ja mä olin jotenkin niin kuin, mä fiilistelin sitä siellä kokeessa, että oi jes, noi soitti noin, ja jotenkin niin kuin siirsin huomion siitä omasta suorituksesta siihen, että miten mahtavaa musiikkia ja se jotenkin ympäröisut ja tälleen, että se oli mulle niin kuin ehkä se jotenkin henkinen muutos oli ehkä se isoin. I think that people should really try not to drink too much coffee before their audition. It will impair your ability to play.